Kaikki olette valmis retkelle. Oletteko te valmiit retkelle? Oletteko te valmiit retkelle? Jännänään mihin päädytään, koska hänen englanninkielestään ei juurikaan ymmärrä mitään. Mut kovasti joku on jonnekin meitä tulossa hakee ja... Onneksi ei ole yksin täällä. Sauppikin pääsee retkelle. No pääsit, nyt pääsit. Minä bossi. Can you say Tini's the best? Tini the best! Yeah. No niin, mitäs täältä? Tultiin tosiaan lempongoon tähän toiselle saarelle. Ja tänäpäin toinen auto tulee vielä hakemaan meidän. Täällä saa ottaa kahvia, teetä tai tuoreen melua. Mitä tiedät? Kiitos. Onko ilmaista? Aivan ilmaista. Ja totta tosiaan täällä on myös toastia. Ja hilloa siihen päälle. Kahvia. Kuoret puristettu appelsiinimehu. Tää saa ilmeisesti tupakoida. Kuoret puristettu appelsiinimehu tiiviste. Ja nyt lähdemme tästä sitten retkelle. Onko kaikki kyydissä? Kaikki on kyydissä. Täällä on lapsi. Retkelle. Mihin me saamme mennä? Retkelle mennä. Onko se mikä sen kuuluisa uimapaikan nimi, herra johtaja? Santorino. Kreikas ollaankin. Prahasta Kreikkaan. Tultiin katsoa näitä maisemia tää, mutta Sauli kyllä tajus. Tää helvetin on tää. Menkää nyt pekäsit tieltä. Hiljaa sulle retri. Oi, tekee mulle rauhaa. Sauli on hyvät maisemat. Tekee mut rauhaa. Mitä mieltä? Voidaanko me suositella kaikille, jotka miettii tulevansa tälle retkelle, niin kannattaako? Ehdottomasti. Ei sanottu. Välillä vähän toi nilkka suoristuu. Sauli, onks kiva istua etupenkiin? Sauli? Sauli nukkuu. Sauli on jäänyt haulta. Apua, vitsi, menee kovaa. Ihan makea, mutta tonne kuulemma kävelee 2 tuntia alas, niin me nyt skipataan. Ei kyllä nyt mennä. Valitettavasti. Onks kaverit miellyttävä kyyhti? On se helppo. Eikö tosiaan tää yhtään, hei? Niin. Pääsee helposti uimaan. Mulla on just kuva. Oi, oi, oi. Onks hyvä kyyti? Mone herätyskello. Kumpattiin Saulin kanssa. Tää on ihana. Sä nukut siinä. Tuli tähän viereen. En kestä näitä koiruleita. Ehkä me mennään vaan porukalla hakemaan kamat nyt tuolla. Tänne tulee niin erittäin hyvä hotelli tai hostelli. Tai no erittäin hyvä halpa. Ja se heti sataman vieressä Linda Beach Resort. Oikein hyvä pooli. Ja paljon tää maksaa yöltä tää meidän hotelli, hostelli? No, 400 kahdelta. Herkku. Onks Erik mega herkku?
Mikä Saulilla oli? Charleston. Hei, hoppa! Hyvä hoppa! Rakas, tule takas! Oho! Meri rakas! Apua! Erik, onks turvallinen kyyti? Vittu et niitä! Apua! Tästä se on skämpi, mitä ne saa täällä. Tietää! Mappe täällä nautiskelee. Onko se lihanaa? Tää on kyllä aika nasta. Ei ongelma. Aidot kutsinitkin on pysynyt koko matkan mukana. Ootko ylpeä, Mappe, kun on pysynyt koko matkan mukana? Aidot. Sauppe. On niin kuuma. Tule uimaan. Tää on itseasiassa vielä kivempi mesta kuin toi edellinen. Samalla rannalla. Ja tän nimi on Blue Corner Dive. Dive. Blue Corner Dive. Me suositellaan tätäkin. Nauttikseen. Ja tuolla on mun lukupaikka tänään. Alright. Mitä yrität tehdä? Laittaa tuhki mulle lasikenkään, mutta hän ei suostu edes sovittaa sen.